väkevä kuu. Kitu viikko, et ei se ihmekkää. Mut kun silti pitäis vaan kauheesti jaksaa tehdä jotain. Täällä kaikki villityy vaan. Täällä on jotain tämmösiä ja pitäis tikapuita asennella ja maalaa vissiin tää talokin jossain vaiheessa. Sitten on loravat kiinni ja hyppeeseen tuonne miettiä mitä kaikkea ihanaa sieltä löytyy tuolta jostain välikatosta. Sitten kukkapenkki. Voi hyvän tuohon. Tääkin. Pitäis tällekin jotain tehdä ja tuolla sähti ja pitäis sekin jotenkin siitä nostaa ja nuo kauhean vaivaa saatiin poistua puska, niin sit sieltä kiivälilain tuo nousee ja pitäis niillekin jotain tehdä ja tuokin pitäis vissiin tukea ja kaivakaan ei toimi kunnolla, se tarvii mut litraa syöttövettä et saa sielt mitään. Pitäis toi saunakin vissiin sillekin jotain tehdä jossain välissä. Joo. No mehän voisin tuon nurtsin leikkaa. Sehän olisi oikeastaan se aika oleellinen juttu nyt tässä kohi. Sehän mie leikkaakin. Joo, mie koitan sen leikkaa. Tarvelin vielä kerran koita. Ja sitä ryypyttäni on niin paljon, että minä en enää uskalla laittaa enempi. Noin kauan se jaksaa käydä. Mä ryypyn. Joo. Se johtuu. Ja tässä ei sit auta vissiin mitään, kun et tehdä mihin mitään teknisiä vimpaimia tarvitse. Mut jotain pitäis tehdä. Ai nyt me kekkasinkin. Se katti silloin niitä sellaisia energiahoitoja. Sellainen joukkoryhmä, joku sellainen. Miehän sellaisen hei, otankin. Jos se vaikka auttais. Tää jotenkin.